Formula 1:n MM-kauden kolmas osakilpailu ajetaan Arabimaissa Bahrainissa. Perjantain vapaat harjoitukset on nähty, samoin myöskin kiihkeän jännittävä lauantain aikaajo. Minkälaista asetelmista startataan itse kilpailuun? Siitä seuraavassa. Varikolta raportoivat tutut Maikkarin toimittajat. Kauden kolmas Formula 1:n MM-viikonloppu täällä Bahrainissa Sakhirin radalla on nyt edennyt siihen pisteeseen, että jäljellä on enää se huippuhetki, eli itse kilpailu. Eki Mustakari, tuon erittäin yllätyksellisen aikaajon jälkeen, niin sehän tarjoaa oikeastaan pelkästään niin kuin hauskat lähtökohdat tuohon kisaan. No niin tarjoaa, ja vaikka Kimi oli neljäs ja Heikki viides, joka kieltämättä oli pienoinen pettymys, niin olen erittäin iloinen siitä, että saatiin uusi mies tänne kärkeen ja näin ollen niin käsikirjoitus meni vähän sekaisin siihen nähden, mitä yleensä odotettiin. Ja näin ollen se, että se on nimenomaan BMW Sauber ja ennen kaikkea puolalainen Robert Kubica, niin sehän tuo ihan uutta jännitettä sekä sarjaan että edessä olevaan kilpailuun. Ja täytyy sanoa, että jos ajatellaan Kubitsan suorituksia tällä kaudella, Australiassa kakkossia aikaa, jossa Malesiassa kakkossia kilpailussa, niin suunta on aika pelottavan oikea hänen kannaltaan. Ja en pidä ihan mahdottomana sitä, että Robert Kubica tulee tekemään kaikille muille voittamisen todella vaikeaksi. Täällä Bahrainissa ajetaan tänä vuonna nyt viidettä kertaa. Kaikkien näiden vuosien aikana yleisömäärät ovat tasaisesti olleet kasvussa, mutta mitään yleisöryntäystä tänne ei vieläkään ole tulossa. Järjestäjät odottavat ehkä noin 70 000 katsojaa. Kuitenkin tälläkin vyöhykkeellä olevia kilpailuja Formula 1:n MM-sarja tarvitsee kipeästi. Sitä arvioi seuraavassa Mika Häkkinen. Siis jos katsoo kuljettajan näkökulmasta, niin tietysti rata, mikä on turvallinen, mielenkiintoinen ajaa, niin se on se A ja O, joka on hieno juttu. Sitten jos puhutaan siitä tavallaan ei kuljettajan näkökulmasta, vaan katsotaan sitten bisnesnäkökulmasta, varmasti ne maat tuo paljon enemmän suoranaisesti rahaa Formula 1:lle kuin radat niin kuin joku Silverstone. Eli tarkoittaa sitä, että ne ihmiset, jotka istuu siellä katsomassa, ne ei sitä rahaa tuo, vaan ne ihmiset, jotka on television ääressä, niin ne tuo sen rahan. Ja se kuulostaa tietysti vähän niin kuin aika karkealta, mutta niin se vaan menee. Ja totta kai se tuo hyvin usein kilpailupaikalla tuo tunnelma alas, koska jos ei ketään niin kuin tsiikaa siellä katsomossa kilpailua, niin se ajattelet, että voi vitsi, että mitä tämä on. Mutta loppupeleissä se on televisiohommaa. Kauden kaksi ensimmäistä kilpailua ovat kuitenkin osoittaneet sen, että molemmat suomalaiskuljettajat, sekä Kimi että Heikki, ovat mukana tällä kaudella jopa maailmanmestaruustaistelussa, eikö näin voida Eki sanoa? No totta kai voidaan, ja ajatellaan sitä, että Kimi on tällä hetkellä vain 3 pinnaa sarjaa johtavaa Lewis Hamiltonia jäljessään, ja lähtökohta tähän kilpailuun on sellainen, että kaikki on avoinna, ja nähtiin Kimin mahtava esitys tuolla Malesiassa, jossa hän itse asiassa hallitsi kilpailua selvästi, vaikka ei sielläkään päässyt aloittamaan kilpailua paalupaikalta, niin näkisin, että mahdollisuudet voittotaisteluun ovat Kimillä erinomaiset. Heikin kohdalla taas täytyy todeta se, että niin kauan kuin Heikki pysyy ja pitää nuo sijat, mitkä hän otti itselleen aikaa, jos hän siitä pystyy vähänkin parantamaan, niin se on pelkkää positiivista. Ja itse kyllä jaksan vielä uskoa siihen, että Heikkikin on maalissa paremmalla sijalla kuin 5. sijalla. Ja näin ollen niin meidän suomalaisten kannalta edessä olevasta kilpailusta voi tulla todella mielenkiintoinen ja mukava. Niin, suomalaisten mahdollisuuksia tuossa maailmanmestaruustaistelussa arvioi meille seuraavaksi asiantuntijamme Mika Salo. Mä toivon, että Heikki pystyy heti alussa lähtien käyttämään sen mekaaninen organisaatio hyväkseen. Okei, se on tottunut siihen jo Renaultilla, että sillä on iso organisaatio ympärillä. Ja nyt sillä on ihan täysin erilainen systeemi ympärillä, mutta mä toivon, että se pystyy heti ottaa kaiken irti siitä ja alussa lähtien olemaan mukana siinä taistelussa, koska okei, jos otetaan niin kopio viime vuodesta, niin noilla autoilla ei voi olla niille, että huonompi. Mutta samalla kun esimerkiksi Hamilton meni suuttaa maailmanmestaruuden voittamatta kovin monta kisaa, niin johti sarja aika ylivoimaisesti, koska oli koko ajan vaan palkintopaljalla ajo tasaisesti. Nämä muut keskeytti tai voitti ja keskeytti ja voitti, niin sillä Hamilton nousi, meni ja menisi viedä koko potin. Henkin pitää muistaa sen kanssa, että pitää löydä oma tallikaveri ja sitten on mahdollisuuksia voittoa. Lähtökohta tähän 57 kierroksen kilpailuun on siis mitä herkullisin. Nyt on Eki tullut aika antaa sitten
omat arviot siitä, mikä on oma veikkauksesi, kuka voittaa, ketkä muut ovat palkintopallilla? Tässä tapauksessa tuo veikkaaminen on vähän vaikeaa, koska tuo lähtöruudukko kärkipään osalta meni vähän erilaiseen järjestykseen kuin odotettiin, mutta jaksan silti uskoa siihen, että Kimi Räikkönen erittäin vahvana kilpailijana ja kylmän rauhallisena taistelijana niin poimii kyllä kuitenkin nämä muut matkan varrella ja ottaa täältä itselleen voiton. Se ei ole helppoa, mutta se on mielestäni täysin mahdollista. Robert Kubica on arvotus, Felipe Massa toisessa ruudussa niin ikään. Eikä Lewis Hamilton kolmannessa ruudussa tule olemaan helppo pala kenellekään. Ei Kimille eikä hänen takansa lähtevälle kovalaisen Heikille. Näin ollen, niin jos sallit, niin totean, että kolme parasta ovat Kimi Räikkönen, Robert Kubica ja Lewis Hamilton. Ja mun veikkaus on sitten, se oli vähän tuonne samaan suuntaan menossa. Kyllä mäkin olen tietenkin sitä mieltä, että Kimi Räikkönen tämän homman hoitaa kotiin ja kasvattaa tuota MM-johtoaan. Sitten mä sanoisin, että Lewis Hamilton on kakkonen ja Robert Kubica kolmas.